Edellisessä videossa kävin läpi mun kokemuksista sinimustien kanssa käydyistä keskusteluista näin vasemmistolaisen perspektiivistä, ja tämän videon tarkoituksena olisi nyt sitten tehdä sama, mutta perussuomalaisten osalta. Muutama sana kuitenkin ennen kuin lähden tarkemmin avaamaan noita, niin mun yleisestä lähestymistavasta näihin keskusteluihin. Että mä sinimustien videossa pikkasen jo sanoin siitä suopeudesta, että mä pyrin ole suopea niitä keskustelukumppaneita kohtaan ja en vähättele tai syytä tai haasta riitaa tai mitään muutakaan tällaista, että mahdollisimman reilus hengessä ja älyllisesti rehellisenä pyrin olemaan ja keskustelemaan kunnioittavasti. Et mulla on kuitenkin tarkoituksena, tällaisena suuren teeman tarkoituksena on purkaa polarisaatiota, ja näkisin, että ainoa tapa tehdä sitä on olemalla suopea, ottamalla se ensimmäinen askel. Ikään kuin, että siinä missä on vähän kärjistynyttä ja myrkyllistä tämä poliittinen ilmapiiri monesti, jonkun on tehtävä kuitenkin se, otettava se ensimmäinen askel ja alettava enemmänkin rakentaa niitä siltoja eikä polttaa niitä alas. Ja polarisaation purkamisessa siinä tietenkin on tarkoituksena sitten näillä keskusteluilla, että mä itse opin ymmärtämään paremmin, että mitä perussuomalaiset ajattelee, et en ole pelkästään esimerkiksi uutisoinnin varassa tai saati sitten sen varassa, että mitä perussuomalaiset poliitikot sanoo Twitterissä ja muusta, josta jää etenkin aika huono kuva sitten koko puolueesta. Ja toisekseen on tarkoitus sitten näyttää myös heille, että mitä he todennäköisesti ajattelee vasemmistolaisissa suvakkeina tai mädättäjinä tai mitä ikinä, niin että sekään ei vastaa todellisuutta. Et koen, että se semmoinen suopeus ja kohteliaisuus ja tämmöinen on hyvin tärkeitä just, että voi purkaa näitä ennakkoluuloja. Ja vaikka osa mielipiteistä saattaakin olla mun perspektiivistä aika vastenmielisiä, etenkin sinimustien kanssa, mutta perussuomalaisten kanssa myös, niin mulla tämmöinen yleinen lähtökohta on se, että mä en reagoi, vaan mä arvioin. Eli vaikka tulisikin joku vastenmielinen ajatus vastaan, niin mä en mitenkään selkärangasta lähde hyökkäämään sitä vastaan tai vähättelemään sitä tai muuta, vaan mä pysähdyn ja kysyn, että minkä takia, mitkä on ne perusteet, onko se perusteltu ja onko ne perusteet hyviä, huonoja ja tällaisia. Mä kysyn, en lähde saarnaamaan. Ja tämä on semmoinen asia, joka tuntuu vähän puuttuvan ainakin tällaisesta yhteiskunnallisesta keskustelusta. Se kyky arvioida mielipidettä hyväksymättä sitä. Että ihmisillä on vähän taipumusta siihen, että jos kuulee jonkun näkemyksen mielipiteen, jota ei itse hyväksy, ei edes pysähdytä ajattelemaan sitä mielipidettä sen kummemmin, vaan sitä sivuutetaan heti tai sitä vastaan hyökätään tai muuta vastaavaa, niin mä pyrin välttämään tätä. Kaikille on varmasti tullut etenkin poliittisissa keskusteluissa tutuksi olkiukkoilu, mutta sen vastakohta on vähän harvinaisempi, eli teräsukkoilu, jossa idea siis on, että ei jäädä jumiin niihin sanavalintoihin, mitä toinen osapuoli käyttää, tai niihin yksittäisiin esimerkkeihin vaikka, vaan pyritään ymmärtämään, että mitä se toinen osapuoli oikeasti ajattelee, ja sitten vastataan siihen. Ja tämä on semmoinen asia, mitä pyrin itse myös harrastaa tosiaan. Mä en ole sinänsä mitenkään niin kuin tällaisten keskusteluiden asiantuntija tai mikään poliittinen asiantuntija. Mulla on käytännöllisestä filosofiasta maisterin paperit, että siinä mielessä niin kuin argumentaatio on jokseenkin tullut tutuksi. Mutta en mikään sinänsä poliittinen asiantuntija ole. Mulla on kuitenkin toki koulutuksen myötä, mutta muutenkin sitten vähän ehkä keskivertoa enemmän kokemusta tällaisista keskusteluista, etenkin keskusteluista sitten niin kuin poliittisen vastapuolen kanssa. Ja mä tiedän, että se on hankalaa. Ja pelkästään niin kuin omien ajatusten verbalisointi on hankalaa. Arvokeskustelut on vaikeita. Ja koska mä tiedostan tämän, niin mä pystyn myös ottaa sen huomioon sit keskustelussa, että se on tietenkin vaikeaa sille toisellekin osapuolelle. Ja siinä, missä hänellä on haasteita sen kanssa, niin mä pyrin sen sijaan, että mä hyökkäisin tosiaan vaan niihin mahdollisesti huonoihin sanavalintoihin tai esimerkkeihin, mitä annetaan, niin mä pyrin sitten tarvittaessa muotoilemaan ne argumentit paremmin ja vahvistan, että onko tämä se, mitä sä tarkoitat, ja sitten mä vastaan siihen. Eli tällaiset lähtökohdat on siis näissä keskusteluissa ja yleisesti sanoisin, että on onnistunut kyllä todella hyvin. Mutta itse perussuomalaisiin ja näihin itse tilanteisiin, niin olisiko ollut tosiaan vuonna 2023, kun nykyhallitusta oltiin muodostamassa, oli nämä Purran ja kumppaneiden rasismikohut ollut uutisissa paljon. Mulla kävi silloin mielessä, että kuin on mahdollista, että kukaan enää äänestäisi perussuomalaisia, että millainen ihminen on se, joka näkee tämän kaiken ja edelleen päättää äänestää perussuomalaisia. Mä sitten selvitin, tutkin asiaa ja muuta, koitin etsiä just, että pääsisi puhumaan nimenomaan sitten näille perussuomalaisille. Ja mielellään naamatusten, koska kuten sinimustien videossa avasin, niin, ja kuten kaikki varmasti tietääkin, niin netissä, etenkin
arvokeskustelut, poliittiset keskustelut on ihan mahdottomia, että se on niin myrkyllistä ja porukka vaan tappelee ja on niin kuin hankala käydä sellaista vilpitöntä keskustelua, jota mä niin kuin halusin. Ja löytyi sitten helposti itselläni oli perussuomalaisten Helsingin nuorisojärjestön. Heillä oli tämmöinen viikoittainen kahvila kautta niin kuin illanistujaisjuttu, että kaikille avoin, että voi tulla keskustelemaan politiikasta ja muusta. Tietenkin nämähän on lähtökohtaisesti perustettu sen takia, että potentiaaliset kannattajat saattaisi tulla keskustelemaan, mutta mietin, että miksei sitten minäkin, että voin mennä sinne reilulla hengellä keskustelemaan. Ja tämä oli tosiaan loppuvuotta 2023 silloin, kun tämä itärajan poikkeuslaki oli keskustelussa ja sinne tosiaan menin ja oli ihan hauska siinä sitten, persut oli pöydän ääressä, ne oli siis niin kuin 20-30-vuotiaita pääsääntöisesti, vaikka tosiaan persunuoret olikin niin kuin järjestönä kyseessä, niin 20-30-vuotiaita. On ollut myös nuorempaa sakkia välillä mukana, mutta mä itse keskustelin kyllä pelkästään näiden vähän vanhempien kanssa, eli niin kuin oman ikäisteni kanssa. Muut oli sitten pitkälti kuulolla tai omissa jutuissaan, mutta sinne tosiaan menin ja ihan hyvin ne kaikki tervehti ja kysyivät sitten, että onko mä niin kuin politiikasta innostunut nyt sitten itärajan tilanteen, että kiinnostaako puolueen toiminta sen takia. Ja mä sitten suoraan vaan sanoin, että no ei oikeastaan, että mä oon siis vasemmistolainen tai vasemmistoliiton jäsen ja äänestäjä ja haluaisin ihan vilpittömästi vaan keskustella politiikasta, jos se kaikille sopii. Ja ne oli hyvin, siis niin kuin todella vastaanottavaisia, eli ei minkäännäköistä vähättelyä tai muuta, että he oli suoraan heti todella kiinnostuneita kyllä. Ja oikeastaan tosi kivasti oli niin, että toisin kuin mitä netissä tapahtuu yleensä, että ihmiset ei ole valmiita kuuntelemaan, mutta sitäkin valmiimpia sitten niitä omia mielipiteitä ja syytöksiä ja haukkumisia ja muuta laittaa, niin näissä tilanteissa pääsääntöisesti etenkin alkuun mä siis 4 tai 5 kertaa kokonaisuudessaan on nyt vuosien saatossa näissä käynyt, niin etenkin alkuun siis paljon enemmän ne vaan kysyi multa asioita. Eli ne oli hyvin kiinnostuneet kuulee, että mitä vasemmistolainen sitten miettii asioista, etenkin kun he varmasti näki, että on tilanne, jossa toinen osapuoli on vilpitön ja älyllisesti rehellinen ja koittaa oikeasti keskustella eikä vaan haastaa riitaa. Ja ketä nämä perussuomalaiset on siis ollut, niin tosiaan persunuoria 20-30-vuotiaita, mutta siellä siis esimerkiksi eduskunta-avustajia ja tällaisia ollut, jotka yleisesti ottaen hyvin skarppeja, hyvin perillä kuitenkin politiikasta, että sellaisia, joiden kanssa on ollut tosi mielekästä keskustella. On aika yllättävää ollut, kuinka uskonnollista porukkaa on tullut vastaan, mukaan lukien oikeastaan nämä eduskunta-avustajat, kenen kanssa keskustelin, niin olivat molemmat hyvin vahvasti uskonnollisia. Ja se on aina todella kummallista näin niin kuin 20-30-vuotiaiden suomalaisten nuorten kanssa puhua, jotka on vahvan uskonnollisia, mutta tällaista kuitenkin se alkoi vähän sellainen vitsiä muistuttaa jossain vaiheessa, kun oli luterilainen, ortodoksi, lestadiolainen ja vassari menossa sitten samaan aikaan baariin, mutta sellaisessa joukossa kuitenkin. Ja oikeastaan nämä uskonnolliset sattuu olemaan pääsääntöisesti niitä parhaita keskustelukumppaneita sattuman kautta tai muutoin. Sitten itse näistä teemoista, joista keskusteltiin, se itärajan poikkeuslaki oli silloin uutisissa, siitä tosiaan silloin aloiteltiin. Ja mulla ei itsellä ollut, eikä oikeastaan edelleenkään ole mitään erityisen vahvaa mielipidettä siitä, mutta pyrin sitten parhaani mukaan kertoa heille, että minkä takia vasemmistossa saatetaan vastustaa sitä lakia. Ja tarkoituksena mulla oli siis näyttää, että vaikka tämän kaltaista lakia vastustaa, niin se ei tee ihmisestä mitään maanpetturia tai idioottia tai muuta, että on olemassa syitä vastustaa esimerkiksi sitä rajalakia. Ja niin kuin aiemmin sanoinkin, niin iso osa tosiaan ajasta menikin siihen, että mä parhaani mukaan sitten koitin avata, että minkä takia vasemmistossa ajatellaan asioista, miten ajatellaan. Ja ehkä vähän vähemmän meni aikaa siihen, että mä kertoisin, mitä mä henkilökohtaisesti sitten asioista ajattelen. Mä muutenkin itse pyrin olemaan aika varovainen mun mielipiteiden kanssa. Etenkin siinä, missä en ole mikään julkisuuden henkilöpoliitikko tai muuta, niin mulla ei kuitenkaan ole mitään pakottavaa tarvetta muodostaa mielipidettä mahdollisimman nopeasti asioista. Ja aika usein tosiaan sit sanon suoraan, että en tiedä tai en ole perehtynyt asiaan tarpeeksi muodostaakseni hyvää mielipidettä siitä. Ja se, mistä sitten puhuin tähän itärajaan liittyen vasemmiston vastustuksesta, on tämä nytkin
paljon keskusteltu sääntöpohjainen maailmanjärjestys tai nämä tällaiset kansainväliset sopimukset, muut vastaavat, joka etenkin sitten maahanmuuttoon liittyen esimerkiksi perussuomalaisillahan on vahva näkemys siihen, että nämä kansainväliset sopimukset ei enää palvele Suomea tai muitakaan maita, mitä tulee just esimerkiksi pakolaisuuteen liittyen, joten ne voidaan aika lailla huoletta sivuttaa. Tähän liittyen sitten itse pyrin sanoa sitä, että Suomen kaltainen pieni maa, meillä ei ihan hirveästi ole kansainvälisillä foorumeilla vaikutusvaltaa, eli ne pienet työkalut, mitä meillä on hyvin arvokkaita. Ja yksi näistä työkaluista on näihin sääntöihin ja sopimuksiin vetoaminen. Tästä annoin sitten esimerkkinä. EU:ssa on aika tiukat rajat ja säädökset siitä, että kuinka paljon jäsenmaat saa tukea omien maidensa firmoja. Ja tämä on tietenkin olemassa sen takia, että jos jäsenmaat vois ihan vapailla käsillä pistää valtion rahaa sitten näiden kotimaisten firmojen tukemiseen, niin sehän hyvin nopeasti johtaisi vaan tällaiseen pikajuoksuun sit pohjalle. Rikkaat ja suuret maat pystyis tukemaan käytännössä loputtomasti niitä omien maidensa tuotantoa, jonka seurauksena sitten pienemmät ja köyhemmät jäsenmaat jäisi kokonaan ilman tai vaihtoehtoisesti joutuisi siihen loputtomaan kilpailuun, jossa vuoron perään jäsenmaat sitten vaan maksaa enemmän ja enemmän tukia niille oman maidensa firmoille, jossa tietenkin voittajina lopulta olisi sitten vaan ne kyseiset firmat. Ja tämän takia tosiaan niitä sääntöjä sitten on. Mutta koronan myötä näistä säännöistä joustettiin aika paljon, tietenkin sillä perusteella, että ei haluta firmojen menevän konkurssiin, joten rahahanat avattiin. Ja siinä, missä rahahanojen avaaminen on paikoin aika helppoa, niin niiden sulkeminen on sitten kaikkea muuta. Ja koronan jälkeen onkin sitten ollut haasteena laittaa rajat takaisin näille valtionavustuksille. Firmat tietenkin tykkää ilmaisesta rahasta ja ne on kovia lobbaamaan sitten tukien puolesta. Ja lyhyellä tähtäimellä niin monet maat tietenkin haluaa tukea sitä omaa tuotantoa, koska se pitää tietenkin nämä eturyhmät iloisena. Monesti pitää myös äänestäjät iloisena, koska tämä luo työpaikkoja, joka on kiva, mutta sitten pitkällä tähtäimellä se tosiaan johtaa sitten vaan siihen pikajuoksuun pohjalle, että jäsenmaat joutuu kilpailemaan keskenään ja lopulta voittaja on pelkästään ne kyseiset firmat, jotka näitä tukia saa. Joten se on ollut haastavaa saada näitä sääntöjä ja rajoja takaisin paikalleen. Ja tällaisissa tilanteissa taas Suomella ei hirveästi kortteja ole, mitä pelata, mutta yksi näistä korteista kuitenkin on vetoomus niihin sopimuksiin ja sääntöihin. Meillä on nämä säännöt, niitä pitää kunnioittaa. Ja jos Suomi kunnioittaa näitä kansainvälisiä sopimuksia ja sääntöjä vaan silloin, kun se on hyödyksi meille, niin meille ei hirveästi ole sit varaa valittaa, kun muut toimii samoin. Eli vaikka tämä sopimuksiin vetoaminen ei mikään valtavan tehokas työkalu olekaan, se saattaa olla yksi harvoista, mitä meillä on, ja se toimii työkaluna siinä, missä toimii, vaan jos me itse kunnioitetaan niitä sopimuksia ja sääntöjä. Tämä oli karkeasti, mitä mä itse tosiaan sitten esimerkiksi annoin. Ja sain ihan kuullakin, että kiitos esimerkistä, että oli oikeastaan aika hyvä esimerkki ja näin, että en nyt mene sanomaan, että kenenkään mielipidettä vahvasti muutin, mutta tarkoituksena kuitenkin oli siis vaan antaa esimerkki siitä, että näiden kansainvälisten sopimusten kunnioittaminen ei ole mitään puhdasta idioottimaisuutta. Ja siitä just puhuinkin, että jos kokee, että nämä sopimukset ei palvele enää, niin yksi vaihtoehto on tietenkin lähteä ajamaan niiden sopimusten muuttamista tai lakkauttamista kokonaan. Ja tietenkin tiedostan, että tämä on hidas prosessi, jos se onnistuu ollenkaan, mutta se on kuitenkin vaihtoehto. Ainut vaihtoehto ei ole vaan niin kuin valita sitten ne sopimukset, joita kunnioittaa ja sitten sivuttaa kaikki muut, vaikka ne olisikin joskus itse allekirjoittanut. Mä voin itse täysin hyväksyä, että esimerkiksi just näiden sopimusten muuttaminen, niin se on hidas työläs prosessi ja se voi olla se väärä vaihtoehto. Se on ihan mahdollista, mutta me ei tietenkään ennakkoon voida ennustaa, joten se, että ihminen mieluummin esimerkiksi lähtee ajamaan näiden sopimusten muuttamista kuin niiden sopimusten sivuuttamista täysin, niin ei tee hänestä mitään niin kuin puhdasta idioottia tai maanpetturia tai muita. Että on hyviä perusteltuja syitä. Just esimerkiksi vastustaa sitä rajalakia siinä, missä sen kokee olevan ristiriidassa joidenkin kansainvälisten sopimusten kanssa. Näistä aiheista päästiin sitten puhumaan EUsta yleisesti ja kuten kokemukset mulla yleensäkin on, en mikään EU-tietäjä ole, mutta jonkun verran kuitenkin aiheeseen perehtynyt. Aika nopeasti sai just perussuomalaisten suusta ja sama kuin oikeastaan niiden sinimustienkin kanssa, että EU on täysin epädemokraattinen instituutio. Ja sitten kun mä kysyin, että millä tavalla, ja vähän avasin siinä, että tietenkin on parlamentti, joka on suoraan
vaaleilla valittu ja sitten on neuvosto, jossa ne virkamiehet ajaa siis jäsenmaiden hallitusten valitsemia asioita, jotka on tietenkin myös EU:ssa, kun ollaan niin demokraattisesti valittu. Ja sitten on tietenkin komissio, joka ei ole demokraattisin vaalein valittu, mutta eihän Suomessa esimerkiksi ministeriötkään ole, ei ne virkamiehet ole mitään vaaleja voittanut, vaan virkamiehiä siinä missä muuallakin. Ja tietenkin komissio on hyvin iso koneisto, paljon suurempi kuin Suomen ministeriöt vaikka, ja ei mitenkään täysin epäpoliittinen toimija tietenkään, että siellä hyvin paljon valtaa käytetään. Ja siinä mielessä ihan perusteltuu mun mielestä kritisoida sitä, että kuin hyvin demokratia toteutuu esimerkiksi sitten komission vallankäytössä. Että tällaisia haasteita on mun mielestä ihan perusteltu esittää, mutta nämä perussuomalaiset esimerkiksi vastusti EUta, piti sitä epädemokraattisena, mutta ei osannut sitten sen tarkemmin yhtään sanoa, että millä perustein. Että ei edes tiennyt sen vertaa, ja nämä oli tosiaan esimerkiksi niitä eduskunta-avustajia, mutta eivät pystynyt edes sen vertaa puhumaan EUsta, että tietäisi nämä 3 eri haaraa ikään kuin EUssa. Eli aika tällaisen populismin ja tietämättömyyden pohjalta tosiaan tehtiin nämä väittämät sitten EUn epädemokraattisuudesta. Ja yleisesti kuuli just sitä, että EUn pitäisi olla pelkästään talousliitto, eli ei pitäisi minkäännäköisiin arvoasioihin ottaa kantaa ollenkaan. Ja tämä oli hyvin kummallinen ajatus itselle, mikä tuli just siellä sinimustienkin kanssa vastaan, oli se, että Suomella ei pitäisi olla mitään asiaa mennä puuttumaan toisen maan sisällä tapahtuviin arvokysymyksiin. Eli siinä muistaakseni esimerkkinä käytettiin, kun oli uutisissa ollut just nämä jotkut Puolassa olevat kylät, jotka oli julistautunut täysin homovapaiksi tai jotain tällaista. Ja keskusteltiin siitä just sitten, että jos EU on vain talousliitto, niin ei menetettäisi se väylä käyttää valtaa esimerkiksi, jossa pystyttäisiin vaikuttaa sitten tällaisiin asioihin, että jos me ei haluta, että siellä Puolassa on tällaisia homovapaita kyliä siinä, missä tämä totta on, niin EU on tietenkin yksi väylä sitten vaikuttaa tähän. Ja vastaus tietenkin oli se, että ei pitäisi olla, että mitä väliä silloin, jos Puolassa on jotain homovapaita kyliä, että puolalaiset saa päättää Puolan asioista ja sillä sipuli. Ja tämä on itselle hyvin kummallinen ajatus tosiaan, että maiden rajat jotenkin suojelisi, että se jotenkin eristäisi alueet sellaisiksi moraalisiksi kupliksi, joiden ulkopuolella ei ole mitään vaikutusta siihen sisäpuoliin. Tietenkin jos vedetään tämä ääripäähän, niin ajatus siitä, että valtio pystyisi ihan vapaasti kiduttaa ja tappaa ja sortaa ja muuta niitä oman maan rajojen sisällä olevia henkilöitä, eikä muilla olisi mitään sananvaltaa tai ei olisi oikeutta puuttua tähän, eikä edes siis velvollisuutta. Että tämä on hyvin kummallinen itselle, mutta tätä sai sitten just kuulla. Ja sitten EUsta sai kuulla myös sen, että se vallankäyttö on aivan liian kaukana niistä ihmisistä, ketä se valta koskee. Ja tästä mä oon yleisesti ottaen siis samaa mieltä siinä, että mitä kauempana valtaa käytetään niistä vallan kohteista, niin sitä herkemmin siitä vallankäytöstä tulee sitä sellaista Excelin tuijottamista, joka johtaa sitten hyvin vastenmielisiinkin lopputuloksiin. Ja sen verran löydettiin kuitenkin samaa säveltä niiden perussuomalaistenkin kanssa. Mulla ei itsellä ole tähän hirveästi mitään niin kuin ratkaisua sanottavana, että se ongelma tietenkin on, että Suomi voi tosiaan olla osana käyttämässä sitä kansainvälistä valtaa olemalla osa EUta esimerkiksi. Tai me voidaan olla puhtaasti sitten itsekseen, jolloin me ollaan pelkästään sen kansainvälisen vallan kohteita. Eli kuitenkaan ei ole olemassa sellaista vaihtoehtoa, että me ei oltaisi osana käyttämässä sitä valtaa, eikä me oltaisi osana sitten sen vallan kohteena. Et joka tapauksessa sillä vallalla on merkitystä. Ja sitä valtaa käytetään joka tapauksessa, ja sitä käytetään joka tapauksessa meitä kohti. Eli se on parempi olla osana sitten siellä pöydässä keskustelemassa näistä asioista, kun olla täysin irrallaan. Puhuttiin sitten tietenkin maahanmuutosta kanssa. Tulikin tässä jo tämä mulle itselle hyvin kummallinen ajatus siitä meidän välinpitämättömyydestä, mutta tämän lisäksi sitten tuli tämä sama, mikä tuli sinimustien kanssa toinen asia, eli se argumentti siitä, että kaikki rahat, mitä me käytetään pakolaisten elättämiseen täällä Suomessa, olisi paremmin käytetty siellä heidän lähtömaissaan, josta on tällainen karkeasti ihan samaa mieltä, että ne eurot tietenkin menee pääsääntöisesti pidemmälle siellä kotimaissa, ja sitten siinä on tietenkin se bonus, että heidän ei tarvitse sieltä kotimaastaan minnekään lähteä. Mutta sitten kun kysyy, kuten heiltäkin kysyin sieltä perussuomalaisilta, että kuka teistä kannattaa sitten ulkomaan avustuksia, niin yksikään käsi ei noussut. Eli tässä on vähän tämä ristiriita, just ajatus siitä, että ne pakolaisiin käytetyt rahat pitäisi mieluummin käyttää siellä kotimaissa, mutta sitten kuitenkaan sinne kotimaihinkaan ei haluta yhtäkään euroa
Euroopista, joka on tietenkin sit osasyynä, minkä takia näitä pakolaiskriisejä tapahtuu ja minkä takia sitten pakolaisia tulee. Toki tämä on paljon monimutkaisempi asia. Jos kotimaassa käydään vaikka sotaa, niin siinä nyt avustuseurot ei välttämättä hirveästi niitä pakolaisia estä liikkumasta. Ja maat sitten, jossa esimerkiksi nälänhätä on se ensisijainen syy pakolaisuudelle, niitä on aika vähän. Että taitaa tällä hetkellä Sudanit olla yksi ainoita maita, josta esimerkiksi Suomessa ihmiset saa kansainvälistä suojelua käytännössä pelkästään sen takia, että siellä on niin korkea nälänhätä. Mutta se yleisidea tietenkin on se, että pakolaisuus on ilmiö, jota varten pitää pistää rahaa likoon, jos halutaan sitä vähentää. Ja se voidaan joko tehdä sillä, että me maksetaan sitten niille Suomeen tuleville pakolaisille esimerkiksi elantoa, että ne pysyy hengissä, tai me voidaan enemmän käyttää rahaa sitten, että me vältetään pakolaisuuden alkamista kokonaan, joka sitten vaatii sitä ulkomaan avustusta. Mutta että jos näistä ei kumpaakaan halua tehdä, niin sitten niitä pakolaisia kuitenkin tulee, mutta kai se lopputulos sitten on vaan, että ne annetaan niin kuin nääntyä kadulle tai jotakin. En mä nyt väitä, että perussuomalaiset näin esimerkiksi haluaisi, mutta tämä on tietenkin siis se looginen lopputulos, että ei kuitenkaan ole sellaista vaihtoehtoa, että mitään rahaa ei laitettaisi ja minkäännäköisiä pakolaisia ei tulisi, että ihmiset kuitenkin pakon edestä niin pakenee. Ja jos niitä ei tyyliin haluta ampua rajalle, niin kyllähän ne sitten tänne Suomeenkin asti päätyy. Sitten puhuttiin fasismista kanssa. Multa muistan sitten, että kysyttiin, että koinko mä, että sitä fasismin termiä heitellään vähän liian herkästi. Esimerkiksi jos perussuomalaisia syytetään fasisteiksi, niin joo, on tästä kyllä ihan samaa mieltä, joskin pääsääntöisesti näähän on jotain Twitter-heittoja ja muita, että siellä nyt yliammutaan jokaisesta asiasta. Ja tämän lisäksi, vaikka itse en koe, että perussuomalaiset mikään fasistinen puolue on, tai että heidän jäsenet olisi fasisteja lähtökohtaisesti, niin kyllähän heillä siis on tällaista niin kuin historiaa aiheeseen liittyen, kuten esimerkiksi nämä Persunuorten se edellinen järjestö, joka sitten hajotettiin ja sieltähän ne pääjehuthan on nykyään sitten sinimustassa liikkeessä mukana toimimassa. Eli historiaa kuitenkin on ja tämän lisäksi perussuomalaisissa kuitenkin on sitä natsiläppää ja muuta vastaavaa, joka on kuitenkin siis semmoinen asia, että tietenkin jos sä heität natsiläppää, niin ei se nyt sinänsä susta välttämättä natsia tee, mutta on kuitenkin joitain asioita, jossa pelkästään se niin kuin vitsailukin kertoo kuitenkin ihmisestä aika paljon. Kuten esimerkiksi se, että jos sä vitsailet olevas natsi tai pedari tai jotain muuta vastaavaa, joka on sitten tietenkin tosi kiva, koska Wille Rydman on vitsailut molemmista. Tämä on tietenkin asia, joka kertoo esimerkiksi hänestä hyvin paljon, vaikka nyt se ei kirjaimellisesti tarkoittaisikaan, että hän on natsi tai pedari tai muuta. Tämän lisäksi just sitten, kun oli nämä presidentinvaalit menossa siihen aikaan, ja Halla-aho tietenkin oli heidän ehdokkaana, puhuttiin näistä, ja sitä just avasin, että en itse esimerkiksi mitenkään lähtökohtaisesti ajattele, että Halla-aho vaikka on fasisti, mutta on hänelläkin historiaa sellaisesta kielenkäytöstä, että en mä nyt mitenkään liian paljon yllättyisi, jos 1-2 tulisikin julki vaikka Halla-ahon joku päiväkirja, jossa sitten olisi kaikkea natsilarppia tai muuta mukana. Että hänelläkin on kuitenkin näitä väkivaltajuttuja, niin kuin kirjoituksissa on näitä, miksi niitä nyt sitten fantasioiksi tai kokemuksiksi tai muuksi sanoisi, mutta on kuitenkin. Ja tämän lisäksi hän toistuvasti kuitenkin esimerkiksi Yleä haukkuu vassaripropagandaksi ja muuta vastaavaa vähättelee just vapaata mediaa, jotka on, ei nyt siis itsessään mitään niin kuin supervahvoja viittauksia fasismiin, mutta on kuitenkin ehkä tällaisia punaisia lippuja. Ja jos nytten tosiaan tulisi julkisesti ilmi jostain poliitikosta, jolta löytyisi just jotain tällaista natsilarppia historiasta tai muuta, niin kyllähän oletus olisi, että se olisi perussuomalaisten joku poliitikko, joka näin olisi toiminut. Et en tällaisessa tilanteessa mitenkään liian yllättynyt olisi. Verraten sitten, että jos jostain keskustasta vaikka tulisi joku natsilarppia vetävä Jannu ilmi, niin olisin paljon yllättyneempi. Että on kuitenkin tällaista vastenmielistä historiaa perussuomalaisilla fasismiin liittyen esimerkiksi. Ja jos nyt olisi joku hypoteettinen fasisti, joka haluaisi lähteä mukaan politiikkaan ja oikeasti niin kuin menestyä siinä, päästä eduskuntaan, niin kyllähän se perussuomalaisten riveistä todennäköisesti liikkeelle lähtisi. Nämä perussuomalaiset tietenkin nopeasti siellä keskustellessa sanoi, että ne on sinimusta liike, että minkä takia ihminen ei mieluummin sinne sinimustien riveihin menisi, joka on tietenkin niin kuin ideologisesti hyvin paljon lähempänä kotia sitten siinä tilanteessa, mutta sinimustat ei kuitenkaan ole eduskuntapuolue ja kova toivo tietenkin on, että sellaisena myös pysyy, että eivät ikinä eduskuntaan pääse. Niin siinä mielessä, jos haluaa vähän pragmaattisempi olla, niin kyllähän se sitten perussuomalaiset olisi se looginen vaihtoehto.
Ja siinähän ne tokas sitten, että vähän niin kuin, että jos on kommunisti ja haluaa politiikkaan mukaan, niin sehän olisi vasemmistoliiton riveistä. Joka on tietenkin ihan totta, että tuskin nyt mikään täysin pesun kestävä kommunisti lähtisi jostain keskustasta tai demareista tai mistä ikinä liikkeelle. Että kyllä se vasemmisto olisi varmasti lähempänä sitä omaa ideologiaa siinä. Ihan hauskasti myös tosiaan, kun nämä pressavaalit oli kyseessä, niin sain sitä kuulla, että mieluummin Haavistoa äänestäisi sitten kun Stubbia. Oli ihan mielenkiintoinen lopputulos, mutta kokivat Stubbin siis liian kansainvälisenä, aika niin kuin vahvan vastenmielisenäkin siinä mielessä, että ei pysty edustamaan Suomea. Sitten, koska tosiaan siellä keskustelin näiden vahvasti uskonnollisten kanssa aika paljon, niin tuli tietenkin abortti aiheeksi myös. Ei nyt mitenkään sen kummemmin, se on vähän semmoinen aihe, jota ei oikein voi ratkaista mielekkäästi. Pääsääntöisesti sen takia, että se lepää tällaisten perustavanlaatuisten näkemysten päällä siitä, että mikä on ihmisen määritelmä esimerkiksi, onko sikiö ihminen vai ei, niin sitä myötä sitten, että onko se abortti ihmisen murha vai ei. Ja nämä on asioita, joita ei siinä muutaman tunnin keskusteluiden myötä pysty kyllä ratkaisemaan millään tavalla, että siinä mielessä en ole ihan hirveän kiinnostunut myöskään lähteä sitä sen kummemmin purkamaan. He oli kuitenkin, osa heistä oli vahvasti sitä mieltä, että abortti on murha ja ehdottomasti pitäisi kieltää lailla ja muuta. Ja ihan siihen pisteeseen asti, että koitin itse sanoa sitä, että abortin laittomuus kuitenkin johtaa siihen, että ihmiset tekee sitten niitä kellariabortteja tai muita vastaavia laittomin keinoin, joka sitten johtaa kärsimykseen, että sen lisäksi, että ne abortit kuitenkin pääsääntöisesti niin kuin onnistunut, niin se on ihan hirveän paljon vaarallisempaa tietenkin myös sille naiselle, että sitä myötä sitten on niin kuin kärsimys kasvaa. Ja vastaus tähän oli, että ei sillä sinänsä ole hirveästi väliä, että ei kuitenkaan halua säätää sellaista lakia, joka tekee murhasta helpompaa. Eli ihan sama, vaikka nämä lait kasvattaisi kärsimystä kokonaisuudessaan, niin ne on silti oikeudenmukaisia, koska abortti on murha. Eli siinä mielessä ei ollut yhtään joustavuutta sen lopputuloksen perusteella kuitenkaan. Tähän loppuun sitten vähän ajatuksia, että mitä on oppinut. Mä en mielestäni ainakaan ei ole tullut yhtäkään tilannetta vastaan, jossa mä olisin, että hei hetkinen, tehän olette täysin oikeassa, että olisi sillain niin kuin omat arvot tai mielipiteet erityisesti muuttunut ainakaan niiden arvojen osalta, mutta kyllä mä oon ehdottomasti oppinut paljon, toki siis siitä, että millaiset ihmiset äänestää perussuomalaisia, että siinä missä perussuomalaiset poliitikot on ainakin niin kuin heidän ulosantinsa perusteella aika vastenmielisiä monesti, niin sama ei ole totta näistä kannattajista, kenen kanssa on keskustellut, joka myönnettäköön, että on aika laiha lohtu niin kauan, kun he jatkaa näiden vastenmielisten poliitikkojen äänestämistä, mutta kuitenkin. Ja mitä muuta olen oppinut on sitten tietenkin perustelee mun omat näkemykset paremmin. Et se on kuitenkin hyvinkin helppo paikoin, jos on joko mielipiteiden kaikukammiossa tai sitten jos vaan ajattelee asioita itse, niin se on aika helppo sitten sivuuttaa semmoinen oikea kriittinen tarkastelu, niiden mielipiteiden haastaminen. Et siinä mielessä tällainen keskustelu on todella arvokasta, että pelkästään se, että mä joudun verbalisoimaan mun näkemykset ja joudun perustelemaan ne, niin on asia, joka opettaa kuitenkin hyvin paljon. Ja pääsääntöisesti on johtanut siihen, että mä oon ehkä enemmänkin niin kuin vahvistanut mun näkemyksiä näiden keskusteluiden kautta, enkä heikentänyt niitä. Ja tässä tärkeänä antina on tosiaan ollut siis kyky keskustella. Eli siinä, missä tietenkin ennen kuin menin, niin en sillä nyt tiennyt, että kuin hyvin tulee onnistua, mutta on onnistunut todella hyvin. On pystytty keskustelemaan rationaalisesti ja rauhallisesti näistä asioista. Ja en tosiaan itse, jos vaikka eduskunnassa olisin, niin en kyllä todellakaan olisi innoissaan tekemässä yhteistyötä perussuomalaisten kanssa, mutta se on silti tärkeää säilyttää ne sillat, säilyttää se keskustelukyky. Ja tämä ollaan esimerkiksi hiljattain nähty nyt näistä Epstein-jutuista, etenkin Amerikassa just, koska vaikka olisi semmoinen tilanne, että ei yhtään halua tehdä yhteistyötä esimerkiksi näin vassarina persujen kanssa, niin on tapauksia, jossa yhteistyö on todella, todella arvokasta. Et just tässä Epstein-tilanteessa niin yksi iso syy, minkä takia ne on niin kuin päätynyt julkisuuteen niin paljon kuin ne on tietenkin näiden demokraattien puskemisesta, mutta myös niiden republikaanien puskemisesta. Eli vaikka siellä on paljon niitä ihmisiä, jotka Trumpin linjassa nimenomaan menee, niin siellä on ne muutamat tyypit, jotka on todella kovasti puskenut ja edelleen puskee kovasta paineesta huolimatta näiden Epstein-tiedostojen julkaisuun. Eli tällaisessa tilanteessa se, vaikka oltaisiin arvojen osalta hyvin kaukana toisistaan, niin on kuitenkin tilanteita, jossa se yhteistyön mahdollisuus on äärimmäisen arvokasta.
Ja nämä on sellaisia asioita, joiden takia myös sitten Suomessa se on, vaikkei tehtäisi yhteistyötä niin kuin arvopohjaisesti siinä mielessä, että ajettaisiin jotain tiettyjä niin kuin poliittisia asioita ehkä yhdessä niin hirveästi, voi tulla tilanteita vastaan, jossa se yhteistyö on äärimmäisen arvokasta. Ja tietenkin mitä enemmän poliittinen kenttä kärjistyy, niin sitä enemmän se tietenkin luo mahdollisuuksia sitten vielä suuremmille ääriryhmien kannatukselle. Ja jos nyt vaikka sinimustistakaan ihmisiä pääsisi eduskuntaan, niin kyllä mä todella toivoisin, että siellä nyt eduskunnassa olevat puolueet pystyisivät tekemään yhteistyötä näiden sinimustien rajoittamisen osalta. Että vaikkei mistään muusta oltaisi samaa mieltä, niin ainakin sen verta, että fasisteille ei anneta yhtään jalansijaa. Ja tämän takia se on taas niin äärimmäisen tärkeää, että me pystytään tekemään yhteistyötä, vaikka se olisikin vastenmielistä tehdä yhteistyötä just esimerkiksi nyt perussuomalaisten kanssa. Eli tällaiset annit on ollut itsellä näillä keskusteluilla ja on kyllä yleisesti ottaen on onnistunut todella hyvin ja on antanut siinä mielessä kyllä toivoa, että jos me vaan oikeasti keskustellaan naamatusten, niin saadaan kyllä tätä polarisaatiota purettua.